Ja yhtäkkiä me oltiin ihan liian syvällä. Missä me ollaan? Tai siis, mitä me ollaan? Kipsitpä itses. Onko kukaan kuullut kissakalasta? Siis miksi just kala? Pahin painajainen! Tee jotain, Laguna! Mitä mä voin tehdä? Mit? Oi, ootepas te söpöjä! Vau! Wow, mitä noi on? Ne on merenneitoja! Oi, pikkuiset! Ihania! Haluukohan ne, että me seurataan? Oi, wow. Liikaa vettä. Mulla on hydrofobia. Kaikki on